Hirvee. Hampaton läkki on täällä syömässä nyt Adrian Krapnko Pakel Kalakkuna Kyrpalo. Tällainen paakelsi. Otetaanpa siitä auki ja paakelsi esiin. Tällainen rinkula ja reijä siellä keskellä ja siellä jotain tyhynää valuu reijästä. No, eipä siellä kyllä hävisi tuota kalakkunaa ole, mutta no, kokeillaan, ne maistaa. No, kalakkuna on ihan ok makuista. Tuossa soosi on kyllä vähän aavistuksen mautonta. Hyvin kuivakka tämä paakelsi on. Tässä on tänne lisätä jotain soosia. Pistäisin vähän bg-sausea. Se antaisi vähän tuolle kuivakkuudelle kyytiä. Joo, heti parempi. Ei tämä kyllä mitenkään hirmu erikoinen paakelsi ole. Kyllä tätä nyt nälkä syö ennen kuin selkää sauttaa. Aika tommonen perus, niin laitan perusarvosana 2,5/5. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi, oi, oi. Tekipäs hypö. Noin, ruokahan immeisiksi. Se on morjes.